Toivottavasti kiusaajat ei kiusaa mua tänään niin pahasti kuin ne kiusasi eilen. Moi Läski. Miten te olette mua tänään nöyräyttää? Sanomalla vaan, että sä oot tosi läski ja ruma. Mut mä en oo läski. Mun turkki on vaan pienempi kuin muilla. En usko, sä oot oikeesti sileakarvainen niin kuin mä. Ja läski. Luulet sä, että sä pääset pakoon? Aivan niin, luulet sä? Mitä sä seisot siinä? Oi, sori. Hähä. Tuu kattoo. Vie se reppuääniö. Ai joo, mä vien sen. Au. Et sä kiinni. Sä kiusaat mua näin. Ei me kiusata, me puhutaan totta. Eikä mä oon oikeesti ruma ja läski. Mä en oo ruma ja läski. Anna mun reppu. No, ota. Hei, me myöhästytään tunnilta. Ei, mä en halua myöhästyä tunnilta. Nyt shh. Tiedän, että annetaan sen joutua ongelmiin. Mennään tästä vaan hiljaa. Okei. Miksi te kohtelette mua näin? Kello! Kuulkaa oppilaat, tänään on historian tunti ja tänään puhumme keskiajan historiasta. Hyvä neiti Brown, miksi olette myöhässä tunnilta? Anteeksi, mä unohdin katsoa kelloa. No, ei se mitään, kun vaan tämä ei ikinä toistu. Hei, mä keksin jotain. Heitetäänkö paperirosskalla? No miksi me niin tehtäis? Meidät heitetään koulusta, jos... Tai me joudutaan jälki-istuntoon, jos me se tehdään. Hetkinen, toi oli hyvä idea. Tehdään se vaan. Auts! Tiedän, että se oli hyvin kivuliaan kuuloista, mutta tunnilla ei päästetä ääniä. Ai, mulla on ekolalia. No olisi vanhempasi voinut ilmoittaa. Se ei oikein mennyt niin kuin mä kuvittelin. Heitetään yksi toinen. Me joudutaan varmaan seuraavasta jälki-istuntoon. Odottakaa, minun pitää käydä vessassa. Oot läski. D. Miksi mua kohdellaan näin? No niin, jatketaan aiheesta. Reng. No voihan hitsi, kellot soi. Menkää nyt. Niin, minä puhun erään oppilaan kanssa. Hei, odota!